Nyt Kaipio Mypa hyökkäjistä keskentä pelaajista tuonne vasempaan laitaan odottelemaan. Olisi täysin yksin ja Votinov kuitenkin kokeilee hyvin. Sitten Innanen. Mitä keksii Innanen? Ei tule kulmaa, ei tule muuta kuin Rops ottaa pallon. Ja pyritään pelaamaan eteenpäin. Tuolta vasemmalta puolelta Rops Isterin kautta ei ole juurikaan viimeiseen 10 minuuttiin saanut käynnistettyä minkäänlaisia hyökkäyksiä. Okkonen, sitten Aho. Tällä kertaa Aho vähän vaikea syöttö Ramadigajelle. Hän ei palloa kiinni saa. Yritetään uudestaan. Oksanen, nurin. Pilli ei soi. Rops vie pallon. Kovaa taistelua nyt tuossa keskikentällä jokaisesta pallosta. Pitkään ei kummallakaan joukkueella palloa hallussa ole. Nyt lopulta sen kaivaa sitten Mypa. Lindberg näyttää Saksmanin kautta. Koskinen. Kaipio lähtee. Koskisen syöttö ei perille mene. Sitten Rivera. Lahtinen on keskellä. Taas menossa paitsio, mutta ei mene. Näin tulee Muinonen vauhdilla. Götzl vaihtaa tuonne toiselle puolelle, jossa on tilaa. Grönin kiemurat. Sitten Isteri. Tästä kun tulee sitten Mypa vasta iskupaikka, ainakin punaisia on paljon menossa. Kaiken kaikkiaan 5-5 tilanne, mutta kauan kestää ennen kuin Oksanen yrittää jotakin ratkaisua ja se ratkaisu jää puolitiehen. Rops ottaa pallon ja nyt on sitten vastaavasti Ropsilla iskupaikka. Hänninen Isterille vasemmalla puolella. Oikealla olisi Muinonen, keskellä on myös Lahtinen. Mutta syötöt kestävät molemmilla joukkueilla ja syöttöjen laatu heikko. Kaipio. Tabe. Rivera. Pienet kikkailut, joista pallo suoraan Oksaselle. Votinov hakee Innasta. Innanen ei saa. Lähdemäki viime tingassa saa koipensa väliin. Sitten Grön. Kova syöttö omille. Ja lopulta Ropsille tulee pallon menetys. Puolet ensimmäisestä puolesta pelattu. 0-0. Siinä on syötön mallia täysillä tuohon pesirajaan 3 metristä. Älkää oppiko tuosta mitään. Lindberg. Ja sitten Valkeakoskella Haka Honka nyt 1-1. Noitmer maalin tekijä. Lindberg. Aho. (0-0) lukemat Saviniemellä. Ja tietysti molemmille joukkueille se on parempi kuin tappio, mutta molemmat, varsinkin Mypa, tarvitsisi voittoa ehdottomasti kotiyleisön edessä. Se on tietysti se yksi keino, millä tänne yleisöä lisää saataisiin. Enää ei jääkiekkokisat kelpaa selitykseksi. Nyt pitää omia tukea olla paikalla silloin kun tapahtuu. Siellä John Allen ottaa pitkän huikan vihreästä pullosta. Rops, päävalmentaja. Vaarallisesti pallo kiertyy. Muinonen oli siellä kyttäämässä, mutta Johansson poimii sen ja avaa jälleen Koskisen kautta. Koskinen Saksmanille, sitten Kaipio. Vähän on heppoisen näköinen lento. Rikkojana Turpeeniemi. Kovasti suut käyvät siellä kentällä. Kaikki antavat ohjeita joka suuntaan ja kun siihen lisätään vielä katsomosta tulevat ohjeet, niin ohjeita riittää. Jälleen Mypa joutuu pelaamaan Johanssonille saakka ja yleisö ei oikein siitä pidä. Eteenpäin pitäisi mennä. Votinov tekee juuri niin kuin pitääkin, hakee sieltä Kaipiota laidasta, mutta nyt tulee Taave sen arvoisesti, että saattaa helähtää. Jälkikortti ja laukaus tulee myös Kaipiolta, näin nyt Niom torjuu, Rops purkaa. Ja nyt katsotaan, puuttuuko ottelun tuomari Mika Lähdesmäki tähän runtaukseen millään tavalla. Ei käy edes Taavea huomauttamassa.
huomasi kyllä virheen, mutta antoi Mypan jatkaa, koska Mypalla oli hyökkäys kesken ja pallo hallinnassa. Koskinen heittämässä. Ramandinga hakee kovasti paikkaa koko ajan. Hänelle kuitenkaan pallo ei tule. Aholle tulee vähän kiire. Oksanen nyt olisi oikealla laidalla tilaa. Innanen on kuitenkin tuolla keskellä nyt ja Oksasella ei apuja ole. Okkonen tulee sinne ja Ramandingailta jälleen pallo karkaa. Lindberg Aholle. Jaha, Turussa Toijoen Veikkoja kasvatti. Furuholm on vienyt Interin 1-0 johtoon. VPS vastaan Potinove ei ota kädellä, vaikka vähän näytti siltä, että puolittain olkapäällä pallo haltuun. Haltuunotto kuitenkin hyvä. Mypa koko ajan parantaa tässä ottelussa omia esityksiään ja nyt on pelattu valtaosa kunnon peliä tuolla Ropsin puolustusalueella. Kaipio hakee sitten Saksman ei aivan ehdi. Kovaa tulee Lähdemäki tuohon tilanteeseen ja kyllä Lähdemäkikin on aikamoinen korsto. Näyttää isolta, on itse asiassa 189 senttinen siinä. Ja ikää miehellä on vasta 20 vuotta. Jatkoa Lähdemäki. Ensimmäinen kausi Veikkausliigassa. Jommin pitkä sitten Hänninen, Lahtinen on menossa, Aho hoitaa homman. Siinä oli hyvä näköinen Rops-hyökkäys. Götzel. Isteri Nurmen pinta ja Nurmen pinnassa pelaavat muutkin ropsilaiset. Näin Innanen menee vähän niin kuin kahta puolta ohi sieltä. Tällä hetkellä Lähdemäkeä. Miestä nurin pilli ei soi. Yleisö sitä vastoin viheltää ja ihan umpisolmussa Lähdemäki ja Innanen siellä ovat. Ja kyllä Innanen niillä avuilla nimenomaan nopeudella Lähdemäen ohi niin oikealta kuin vasemmalta, mutta lopulta Lähdemäki tässä näin jollakin ihmeen konstilla saa Innasen kiinni ja pitkillä jaloillaan puhtaasti pallo pois ja apuja tulee sitten Grönin muodossa. Ja nyt on kaksi miestä, mutta niin on myös lippu pystyssä. Kaksi miestä menossa tuimasti karkuun, mutta molemmat paitsion puolella. Rivera ja Moinonen. Lindberg nyt olisi Koskisella tilaa laidassa, pelaa fiksusti Kaipiolle eteenpäin, takaisin Koskinen. Sitten se on Saksman, Kaipio on vähän alempana. Ja taas pallo rajalta leveäksi. Tällä kertaa Taabe potkaisee tuon purkupallon. Siitä lähtee nopea Koskisen heitto. Ja Taabe jatkaa pommittamista tuonne parkkipaikan suuntaan. Ja nyt sattuu Taabea vähän polveenkin. Katsotaan nyt. Tuskainen ilme, mutta siellä mies klenkkailee. Pyyhkii vähän räkää tuosta huulesta ja kaikki on kunnossa. Sitten Ramandinga, joko nyt mies pystyy johonkin ratkaisuihin. Aho palauttaa sen sinne hyökkäykseen. Siellä on Muinonen, joka juhli siis täällä Mypa-paidassa mestaruutta 2005. Koskinen. Kaipio. Kaksi miestä vastassa. Kaipio hassuttaa. Edelleen Kaipio pitää palloa. Sitten Okkonen. Mutta aina tuolta ylhäältä Aholle saakka joutuu Mypa pelaamaan. Okkonen tulee kuitenkin edelleen pallon kanssa. Häntä varustaa Hänninen. Tässä on sitten Mypa paikka. Nopea, kova laakasyöttö sinne keskelle, jossa Lähdemäki on kuitenkin välissä. Yleisö tykkää. Mypa parantaa koko ajan, mutta 0-0 ovat lukemat ja ennen kaikkea tässä ottelussa ei maalipaikkoja ole kummallakaan ollut. Puoli tuntia pelattu ja siinä on sitten Grön, Mika Grön. Vähän lipsuu tuo heitto, karkaa käsistä. Innanen taistelee se kuitenkin Mypalle.
sitten tulee Ropsin purku. Aho on välissä. Siellä Lahtinen yksinään kyttäilee tuolla kärjessä. Ramandingai. Pelaa Okkoselle. Innanen nurin ja Votinov ei saa palloa. Pilli kuitenkin soi ja rike tapahtuu siinä vaiheessa, kun Innanen joutuu nurmen pintaan. Kaipio menee pallon taakse. Eetu Kaipio. Taas tulee merkki omille. Siellä kuitenkin taitaa olla Okkonen, joka vielä sitoo kengännyörejään kiinni. Ja nyt puoli Mypaa alkaa sitoa kengännyörejä. Onko tämä sitten jonkinlainen taktinen veto? No, se nähdään nyt. Kaipiolla on kädet pystyssä ja se on merkki siitä, että tältä pesee, mutta Taave on taas välissä. Nyt pitäisi Mypan saada tämä tilanne hyödynnettyä, mutta ei. Pelataan taas lähes Ropsin rangaistusalueelta saakka takaisin maalivahti Mika Johanssonille saakka. Sitten Lindberg, joka on jäänyt tuon tilanteen jälkeen vielä tuonne ylös. Hänen paikkansa on ottanut Okkonen. Lukemissa 1-0 maalintekijänä Timo Furuholm ja maali on Kaumen 3. Tuolla Interin ja VPS välisessä ottelussa, jossa Furuholm teki siis Interin avausosuman. Samalla siirtyy maalipörssin kärkeen. Hän on tällä hetkellä liigan ainoa 3 maalin mies. Kärsinyt viime kausina loukkaantumisista, mutta nyt tähän peliin. Siellä kottailee Kaipio. Lopulta menettää pallon. Hyvin tulee Koskinen. Ja häntä rikkoo Rivera. Johansson. Koskinen. Kaipio, Saksman, Koskinen. Triangeli pyörii, mutta paikalle tulee sitten Muinonen. Hirmu sähläämistä lopulta, siitä tulee Mypalle heitto. Turpeniemi kuivaa pallon ja linkoaa sen sitten takaisin kentälle. Sen ottaa Muinonen, mutta häneltä pallo karkaa. Kovin paljon on pelattu tässä lähellä kameraa, aivan rajan tuntumassa. Nimenomaan sivurajan tuntumassa, ei tässä nyt ihan niin lähellä valtionrajaa olla. Koskinenkin on melkein pelannut enemmän palloa käsillään tässä ottelussa kuin jaloillaan. Nyt Koskinen kuitenkin pelaa jaloillaan, hakee sieltä Votinovia keskeltä. Okkonen ja Rivera rikkoo jälleen. Jää Rivera siihen lähelle, ottelutuomari komentaa hänet pois ja hyvä puolenvaihto sinne oikealle puolelle. Nyt olisi paikka ja nyt pitää tulla kortti ja hirmukyytiä sieltä myös ottelun tuomari syöksähtää paikalle ja tämän ottelun ensimmäinen kortti. Ja se on Mika Grön, jolle tämä varoitus annetaan. Kyllä oli melkoinen spurtti muuten ottelun tuomarilta Miikka Lähdesmäeltä. Tuli paikalle 1000 ja 100. No niin, nyt Mypalla erikoistilanne. Siellä on Okkonen, siellä on totta kai Kaipio. Ja nämä kaksi herraa sitten juonivat. Ja tällä kaverilla Niomilla on jotakin muuta mielessä. Hän ohjailee nyt vielä Muuria. Muurissa on tällä hetkellä 4 miestä. Ja tuomari näytti siinä Kaipiolle ja Okkoselle, että pillin vihellyksestä vasta. Kaipio ampuu sinne yläriman päälle, tai meneekö sitten
noihin takapuomeihin, miksi niitä sitten kutsutaan, joka pitää verkkoa ylhäällä, mutta sinne jonnekin tärähtää pallo kuitenkin selkeästi yli maalin. Kaipio ampuu. Tässä se sitten nähdään. Joo, sinne takarautoihin se kolahtaa. Rivera kääntää nopeasti, mutta kääntää Mypa puolustukselle. Kyllä täytyy sanoa, että ensimmäinen puoliaika tässä ottelussa taitaa sittenkin mennä Mypan piikkiin. Sen verran tämä on kääntynyt. Ensimmäinen 10 ehkä Ropsin, mutta seuraat 25 minuuttia on ollut Mypan. Toki maalipaikat, ne puuttuvat edelleen. Koskinen. Kaipio taistelee. Koskinen lopulta pallon riistää Saksmanin kautta Lindbergille. Lindberg Aholle. Ahon voimakas, kova tuonne oikeaan laitaan Innaselle ja kyllä Grön hyppää selkään. Hänellä muistetaan, että on varoitus alla. No toki ei tämä missään tapauksessa varoituksen paikka ole, mutta tarkkana saa mies olla. Okkonen pallon kanssa. Jättää sen kuitenkin muille miehille ja Kaipiohan sinne taas tulee erikoistilannetta antamaan. Näitä on alkanut olla tuolla Ropsin maalilla. Niemo ei kuitenkaan ole joutunut torjumaan tässä kertaakaan. Kaipion avaus tulee tästä, mutta se jää ensimmäiseen miehen. Taitaa olla Muinonen, joka sukeltaa pää edellä palloon. Ja siinäkö on paikka, se oli Lindbergille, mutta loistavasti Rops puolustaa tämän. Lindberg pääsi laukaisupaikkaan, mutta heti oli vihreäpaitainen mies siinä välissä. Aho voittaa pääpallon, sitten Lähdemäki, Ramandigae oikealle puolelle, siellä on Innanen. Innanen hakee Votinovia kovasti, Rops linja näyttää, että paitsi jossa Votinov on, ei ole, vaan on pallon kanssa ja sitten häntä rikotaanko vai ei. Liukastuuko mies ainoastaan siellä. Siinä on Votinov. 9 maalia viime kaudella Veikkausliigassa. Koskinen. Kaipio. Kyllä Kaipio, Saksman ovat olleet teräviä. Mikä kauhea virhe. Lahtinen, Johansson torjuu käsillään ja torjuu niin, että tästä näpsähtää. Katsokaa minkä värinen kortti on ottelun tuomarin kädessä. Se on karmaiseman värinen, se on nimittäin punainen kortti. Mika Johansson lentää kentältä ulos, mutta kuka tuon syötön antoi? Kuka tuon syötön antoi? Ja seuraavaksi sitten Antti Kuismala maaliin. Sehän on ihan selvä. Siitä tulee nappisyöttö, mutta väärään suuntaan. Se on Koskinen nähdäkseni. Ja paikalla on Lahtinen. Käyttää hyväkseen tuolla Johanssonin vastaantuloa ja käsiin se osuu. Käsiin se osuu ja Johansson suihkuun. Ja näin maalille Antti Kuismala. Olipa melkoinen syöttö ja nyt voidaan sanoa, että ottelussa on nähty yksi todellinen maalipaikka. Johansson selvitti sen, mutta se maksoi hänelle tämän ottelun. Sieltä lähtee Ramandigae kohti vaihtopenkkiä, eli tämä mies joutuu luopumaan tästä ottelusta. Tätäkään ei Ramandigae pelaa loppuun saakka. Ja ei tässä kyllä Johanssonia voi syyttää, se on ihan selvä. Johansson teki mikä piti tehdä, tulla vastaan ja riskillä toivoa, että pallo osuu päähän tai jalkoihin. Osui valitettavasti rangaistusalueen ulkopuolella käsiin ja näin ottelun tuomarilla Mika Lähdesmäellä me ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin antaa punainen kortti ja tämä menee kyllä ehdottomasti Koskisen piikkiin. Antti Koskisen syöttö kaukaa jälleen, todella kaukaa tuolta keskiviivalta taaksepäin on ensinnäkin heikko ja jollakin tavalla turha. Mypa on aika paljon korkealta pelannut aina maalivahti Johanssonille saakka. Mutta nyt pallon takana ovat sitten Hänninen ja Rivera. Ja Kuismala ei kovin paljon ehdi lämpöä ottaa. Hyvä, että Lapaset saa käsiin ja sitten saattaa olla kova homma heti edessä torjua tätä erikoistilannetta. Antti Kuismala maalin suulle.
Kuitenkin kokenut maalivahti. Ei mikään juniori. Kuismalla pistää lapaset lämpimäksi, nimittäin niitä saatetaan hetken kuluttua tarvita. Hänninen numero 10, Rivera 23, 2 maalin mies Rivera. Ja sitten ilmoitetaan, että veskari on valmis. Tarkoittaa sitä, että Kuismalla on valmiina paljon muuria. Hän ei ehtinyt kyllä siinä asetella. Riveran laukaus osuu kuitenkin siihen muuriin. Näin joutuu Mypa pelaamaan 50 minuuttia 10, jos ei tässä lisää sulkukomennuksia tule. Ja kaiken lisäksi yksi vaihto on sitten jo käytetty tässä vaiheessa. 5 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä, lisäminuutit päälle. Rops hukkaa pallon päädystä ulos, näin Mypan maalipotku. Ja sitten KuPS IFK Mariehamn. Nankaime on vienyt KuPSin 1-0 johtoon. Eli yksi omasta mielestäni, jos ei nyt ihan ennakkosuosikkia, niin kärkiporukka IFK Mariehamn pikkuhiljaa alkaa myös kompuroida. On kuitenkin sarjataulukossa tällä hetkellä vielä 4. Ja sitten mennään Kaipio vastaan Turpeeniemi. Ja Kaipio rikkoo, yleisö on eri mieltä. No, kyllä siinä komeasti Turpeeniemi leikkaa tuohon juoksulinjan eteen ja sitten Kaipio työntää selästä. 21-vuotias on Janne Turpeeniemi. Ja sitten Inter VPS, Kokko tasoittanut 1-1. Muutamia vuosia sitten Honkapaidassa voitti maalikuninkuudenkin. Götzl siihen vierelle Hännisen kautta. Sitten Muinonen pyörii. Yleisö vaatii taistelua. Mielestäni taistelua on ollut. Ja taistelua on myös Valkeakoskella. Haka-Honka nyt 1-2. Vasara maalin tekijänä. Eli muualla näitä maaleja tulee kovaa tahtia. Mitä tapahtuu sitten täällä Saviniemen stadionilla? 0-0 ovat numerot, mutta yksi punainen kortti on nähty. Tabe. Tabelta vähän pehmeä syöttö, Hänninen tulee kuitenkin vastaan ja pelaa sitten Niomille. Ja taas nyt Mariehamn ja Forsell on tasoittanut 1-1. Ja Petteri Forsell iskee nyt kauden 3. maalinsa, eli 2-3 maalin miestä. Petteri Forsell ja Timo Furuholm tällä hetkellä Veikkausliigassa. Joten tässähän vauhti muilla paikkakunnilla on hirmuinen, ainakin maalinteon muodossa. Hännisellä pallo. Pelaa pystyyn ja siellä on Muinonen menossa. Nyt ei liput nouse. Muinonen juuri nyt pallon kanssa kääntää taakse ja nyt olisi Rivera paikka ampua. Ja siellä on Rivera tällä hänkin kauden 3. osuman. Ja Kuismala ei pysty tätä palloa vangitsemaan. Nyt täytyy oikein katsoa tämä kuvakulma, joka täältä selostamosta on. Tästä se nähdään. Taitaa olla vaan niin kova laukaus ja sen verran tarkka, että sinne se menee. 1-0. Ja Jose Manuel Rivera, hänelle kauden 3. maali. Ei ehtinyt tulla torjuntaa Kuismalalle. Ensimmäinen kohti maalia ja siellä oli 44 minuuttia pelattu, kun toisessa päässä Innanen häärää kovasti. Ja nyt tulee paikka, mutta palloa ei saada maalin edelle. Maalivahti Njom liukuu sitten ja vangitsee ja rauhoittaa tilanteen. Nyt ei mitään kiirettä Ropsilla tässä ensimmäisen puolen ja lopulla varmasti ole. Näistä numeroista on Ropsin hyvä lähteä tauolle. Aho.
Okkoselle, mutta Okkonen ei saa, Götzellä pelaa vasemmalle puolelle, siellä on Grön. Ja tästä maalista heti Robson saanut pallon jälleen kesytettyä ja haltuun, mutta tästä lähtee sitten Mypan vastaisku. Ja ottelutuomari kaivelee jälleen korttia taskusta. Ja onko se Isteri, joka nyt kortin saa? Kyllä. Jaakko Isterille kortti. Näin 2 keltaista on tänään havaittu ja 1 punainen. Jaakko Isteri. Mypan vapaapotku tulee tuolta keskiviivan tuntumasta. Ja sitten pallo Muinoselle. Muinonen, Villi ei soi. Siinä ei rikettä ollutkaan. Missään tapauksessa taas miesten nurin. Muinonen matkalla. Minuutti on lisäaika annettu. Sekin on kohta pelattu ja sitten pistää Muinonen pallon katsomon puolelle. Koskinen. Saksman, Koskinen. Okkonen. Näin minuuttikin on jo pelattu, mutta tuossa pari vaparia ehtii jo olla. Hänninen pelaa taaksepäin. Grön. Rivera. Ja näin Miikka Lähdesmäen pilli soi. Hän antoi ensimmäisellä puolella 2 varoitusta. Grön sekä Isteri, Ropsin pelaajat saavat varoitukset ja valitettavasti Mika Johansson joutui käsillään pelaamaan palloa Mypa maalivahtia näin suoralla punaisella ulos. Rops johtaa 1-0. Tämä mies Rivera, meksikolaispelaaja, on tämän ottelun ainoa maalintekijä tähän mennessä. Jose Manuel Rivera. Mypalle laukaukset 3-2, vapaapotkuja 10-10. Kulmapotkuja ensimmäisellä puolella oli yhteensä 3. Ja otetaanpas tilanteet muilta paikkakunnilta. KuPS IFK 1-1, HJK Jarro 0-0, Inter Vepsu 1-1, Mypa Ropsi se 0-1. Tämä meidän pelimme. Haka-Honka 1-2. Peli alkoi aika tasaisesti, mutta sitten Mypa otti ehkä hieman kuskin paikkaa. Kuitenkin 0-1 tappiolle, niin kommentit tuosta ekasta erästä. No, eka kertaa näytti siltä, että me niinku oikeasti pelataan sitä peliä, mitä me osataan pelata. Lukuun ottamatta ihan alussa oltiin ehkä vähän unessa siinä, mutta peli lähti sen jälkeen hyvin rullaamaan. Me pelattiin itse asiassa tosi hyvinkin siihen nähdä, miten Nurtsi on tosi liukas ja tosi huonossa kunnossa. Et siihen nähdä me pelattiin mun mielestä niinku kauden paras peli, mutta sit kävi taas virhe. Ja nyt on vaikeampaa, mutta en mä usko, että meillä on vieläkään mitään hätää. Se on pelattu muissa peleissä esimerkiksi keskellä ja nyt pelaat taas laidassa, niin teillä on laita toimia yllättävän hyvin tossa noin, niin miten itse näette tilanteen, missä tykkäät pelata? En mä nykyään enää välitä oikeastaan. Meillä on tossa niin samantyyppistä pelaajaa, me pystytään vaihtelemaan siitä keskusta pelaaja, laita pelaajia. Et se, kun saa pelata ja sitten me vaihdellaan siinä paikkaa, niin ne paikat muutenkin vaihtuu, ei sillä väliä, että mikä se on tuolla taululla. Heitä mitäs parannettavaa löytyy nyt sitten tuohon toiselle puolelle näin pelaajan näkökulmasta? Meidän pitää päättää, että me voitetaan tämä peli. Meidän pitää olla vaarallisempia tuolla, meidän pitää olla vähän semmoista päättäväisyyttä. Ja en mä tiedä, kyllä niillä eväillä pitäisi pystyä kääntämään vielä tämä peli. Selvä, kiitos. Kiitos. No niin, jatketaan täältä studiosta Tsikon kanssa. Eetu Kaipi, hyvin sellaisen latautuneen olon ja hyvin sellainen
päämäärätietoisen oloinen tuossa haastattelussa. No. Minulle tuli sellainen fiilinki. Oli, ja kyllähän mun mielestä Eetu Kaipio on ihan oikeassa, että kyllähän Mypa pelaa nyt hyvin. Siis Mypahan molemmat reunat pelaa hyvin, ja varsinkin justiin Eetun puolelta päästään hyvin. Mutta kuitenkin se joku jää, eikö niin, että se ratkaisusyöttö on vähän niin kuin huono. Katsotaan Eetu Kaipion, voisi sanoa laitanousu ja tilanne, jossa pallo saadaan pelattua sinne maalin edustalle. Lähtee pitkästä avauksesta ja Tsiko, täältä tullaan. Joo, tää on hyvä. Nyt menee toppari, eli Tape on pelannut erittäin hyvin tähän mennessä, mutta nyt pitäisi periaatteessa hakea vielä se ratkaiseva syöttö johonkin. Ja tää on nimenomaan se rentous, mikä mun mielestä Mypalla niinku puuttuu, että peli kulkee hyvin, mutta jotain siitä vielä niinku lopuksi jää. Kauden alku on ollut vaikea, pisteitä on tullut vain yksi. Näkyykö se nyt tavallaan semmoisena tuskana tietyllä tavalla? Joo, kyllä. Se on just näin Ville, että jos se olisi niinku rennompaa tai olisi tullut maaleja paljon, olisi pisteitä paljon, niin mä uskon, että Eetukin olisi pystynyt näkemään vielä jonkun toisenkin ratkaisun tossa. Niin, vaikka pallon hallinta oli niin sellaisia maalipaikkoja, niin ei me tänne niitä oikeastaan saatu kasattua käytännössä ollenkaan. Siellä on yksi Eetu Kaipion vapari, joka on vähän sinne päin, mutta ei tilanteita. Ainoastaan erikoistilanteita. Ei paljon tullut, vaikka periaatteessa koko ajan pelattiin hyökkäysalueelle. Esimerkiksi tämä, mistä viimeksi puhuttiin, niin mun mielestä toi väärällä jalalla. Että kyllä tuolta pitäisi löytyä vasenjalkainen pelaaja, joka laittaa sen niinku sisäänpäin. Pitäisi löytyä, mutta jos se ei löydy. Kyllä. Mä uskon, että sieltä joku vasenjalkainen on. No hei, sitten mennään tilanteeseen, joka ottelun kannalta on aina ratkaiseva, kun yksi mies lentää ulos. Tällä kertaa se on maalivahti. Kenen vikas tämä tilanne nyt sitten on? Miten näet tällaisen tilanteen? Kyllähän tämä selkeästi on puolustajan vika, koska itse asiassa Ropsihan on koko ajan pelannut tämmöistä peliä, että ne ei ole monta laukausta laukassut, silti johtaa 1-0, niin kyttää tämmöisiä, niin ei tonne alaspäin pitäisi pelata puolen kentän hyökkäysalueelta missään nimessä, että kyllä tässä oli vähän huolimaton kyllä puolustajan toiminta. Tämä ei ole missään nimessä maalivahti. Maalivahti ei voi oikeastaan mitään tästä tehdä. Mika Lahtinen, joka siellä kyttäsi, millainen pelaaja hän on? Tuntien Mika hyvin, että Mikahan on loistava juoksija ja pystyy juoksija. Ja onko nopea? On nopea ja ampuu loistavasti vauhdista. Mitä muutoksia tämän jälkeen Mypa teki ryhmityksen, kun yhden vajalla pelataan? No, Mypahan teki sen klassisen muutoksen, että 10 paikan pelaaja pois ja veti suoraan 4-4-1. Mutta mä toivon, että Mypa ei muuttaisi paljon pelaamistaan, koska se menee tällä hetkellä hyökkäyssuuntaan hyvin. Peli sinänsä se on voitettavissa yhden vajallakin. On ehdottomasti, että eihän Ropsi periaatteessa mitään muuta tee muuta kuin kyttää. Ja sitten toi maali, mikä tuli, niin sehän on loistava yksilösuoritus. Katsotaan maali 1-0 ja tästä lähtee homma liikenteessä. Tämä on aivan loistavasti, niin kun pelataan pystyyn ensin, sitten pääsee keskittämään tuolta, sitten tulee pikku härdelli tohon. Tämä laukaus, Rivieran laukaus on loistava. Aivan loistava ja niin kuin Allenin kanssa puhuttiin ennen peliä, niin hän odottaa paljon ja hän on kuitenkin 3 maalia jo tehnyt Veikkausliigassa, että aivan loistava yksilösuoritus. Jose Manuel Rivera. Niin, oliko ainoa laukaus ekalla puolella? Ropsilta. Maalia kohta. Niin, kyllä. Joo, tai yleensäkin laukaus. Kyllä yleensäkin, että siinä mielessä tietysti tämä pelin luonnehan on aina tämmöistä, että toinen tekee kovasti, Mypa tekee töitä sen, eikö niin, maalin eteen, mutta sitten Ropsi kävi tekemässä maalin. Maalin tekijä, se oli ulkomaalaisvahvistus ja voisi sanoa, että näyttää ainakin tässä vaiheessa kautta siltä, että hankinnassa on onnistuttu hyvin. Kuunnellaan tämän ottelun valmentajien mietteitä siitä ulkomaalaispelaajista ja niiden merkityksestä. Ja sitten Tsikon kanssa käydään vähän keskustelua siitä, minkälaisia ulkomaalaisia tällä kaudella ja vuosien saatossa Veikkausliigassa on nähty. Kuinka tärkeät ulkomaalaiset pelaajat on Veikkausliigalle? No, kun ne on oikeanlaisia, ne on niinku semmoisia oikeanlaisia vahvistuksia, jotka voi ehkä niinku yleisöäkin vähän kohduttaa tai oikein tyyppisiä joukkuepelaajia, niin kyllä ne silloin on ihan paikallaan. Kukas Mypassa päättää ulkomaalaispelaajahankinnoista? No, meillä on semmoinen aika selkeä toi ketju, että minä ja Manso mietitään ja Tiainen sitten esittelee hallitukselle ja hallitus sitten loppukädessä päättää, mutta Tiainen on aika vahvasti pystyy niinku tekemään ne päätökset sitten, mutta hallitus viime kädessä. Tosiaan tällä viikolla on uutisoitu, että Mypa laittoi 2 brittipelaajaa, nuorta pelaajaa takas Brittien saarille. Mistä tässä oli kyse? No se oli poikien omasta aloitteesta tietyllä tavalla, että ehkä tuli vähän vääränlaisia odotuksia tänne, että he tulivat Tottenhamin organisaatiossa ja
varmaan sitten kuvittelivat, että ovat täällä tähtiä saman tien ja kuitenkin fakta oli se, että pojat ei ollut ihan valmiit vielä edes Veikkausliigaan, ja he tietysti pettivät peliaikaansa ja Lontoon valoista Myllykoskelle niin on siinäkin varmaan ollut ihan sopeutumista, mutta he ei ehkä ollut tarpeeksi kypsiä lähtemään maailmalle, että siinä oli moni tekijä ja ei meillä ollut mitään syytä heitä täällä niin väkisin ruveta pitää sitten. No positiivinen puolihan siitä on se, että Veikkausliiga oli siis heille ilmeisesti vähän liian kova taso nyt vielä, niin sehän on vaan hyvä meidän futikselle täällä. On, ja kun poikien kanssa puhuttiinkin, niin he oli hyvin yllättyneitä siitä, kun me aina mietitään meidän tempoa ja muuta, niin että he piti tempoa erittäin kovana ja he olivat niin vaikeuksissa pelin fyysisyyden kanssa. Mutta toki he on pelannut niin pääasiassa reserviotteluita ja sitten nuorteotteluita, mutta että ne oli ne asiat, mihin he kompasta ja eivät pystyneet niin pelaamaan sit vahvuuksillaan, koska fyysisyydessä eivät pärjänneet. Ja se on tietysti aika hämmentävää, kun me mietitään, että mitä me ajatellaan englantilaisesta jalkapallosta ja sen pelin niin kuin temposta ja muuta, mutta nämä oli ne syyt, miksi nämä ei pärjännyt täällä. Mypal tosiaan hieno avaus sinne Tottenhamin suuntaan, että sieltä tulee 2 jamppaa tänne ja nyt se sitten laitetaan takaisin sinne. Eihän yhteistyö millään tavalla vaarantunut. Ei, siis me oltiin koko ajan niin kuin viikoittain raportoitiin poikien tekemisestä ja oltiin yhteydessä ja todettiin yhdessä, että nämä pojat ei ollut kypsiä lähtemään ja niin kuin tavallaan pää on auki, eikä tässä niin kuin, ei tämä nyt niin kuin kaadu siihen, että 2 kaveria ei ollut vielä valmiita lähtemään. Että varmaan sitten syksyllä palataan asiaan, kun heilläkin siellä kausi taas uudestaan käynnistyy ja katsotaan sitten, että onko tarvetta puolin ja toisin saada niin kuin pelejä nuorille pelaajille. What do you think? How important players abroad are for Veikkausliiga? It depends on the level at the end of the day. I mean, there's so many foreigners today here compared to when I was playing. But the biggest difference is it's not only the foreigners in the Veikkausliiga, it's the foreigners in the first and second division. My opinion, I think there's far too many foreigners in the second and first division in Finnish football. But if you're a head coach and you get decent quality foreign players, of course everybody's going to take them. If you're a head coach, for example, in ROPS, can you really affect what players are coming abroad to Finland? Or is somebody else building the team? Now it's going to be myself, obviously, if I'm there next year. That's a question we don't know at the moment about next year. We're just trying to focus on this year. But this year